Ja se on morjesta. Viimeksi jäätiin tänne jonnekin hevonkuuseen. Ei edes nähdä tosta kartalta, että mitä paikkaa tää on, mutta viimeksi meillä meni ihan piloille tää koko touhu, koska tuli kolaroituu niissä idioottimaisissa ohituksissa. Ja sitten siinä motaarilla vielä jälkeenpäin meni kaksi rinnakkain, niin oikos kärry sen verran, että osui toiseen rekkaan. Ja siitähän tulikin sitten vähän damakea. Ja tilanne on se, että meillä on nyt tällä hetkellä, me käytiin viime jaksossa korjaamassakin kertaalleen jo, mutta meillä on edelleen taas 2% tässä autossa ja 10% peräti kärryssä. Eikä siinä mitään, kyllä sit seuraavalla korjaamalla ne saa kuntoon, mutta kun toi lasti meni vaurioitumaan 2% verran, niin se on semmonen, mikä mua ärsyttää, koska jos se menee suoraan niin, että se sanktio siitä on toi kyseinen prosenttimäärä siitä tulosta, niin se tarkoittaa sitten sitä jo, että se on melkein 10 tonni. Tää nyt vaikka tosta 380 tonnia lähtökohtaisesti saadaankin. Se ei oo kyllä missään nimessä mikään hyvä tulo tällaiselle reissulle, koska tää on niin äärettömän pitkä reissu. Aja erkanemiskaistaan oikealla. Ja tilannehan on se, että tuossa 200 kilometrin päässä, kun meillä on 4700 kilometriä jäljellä, niin me ollaan vasta puolimatkassa tätä reissua. Käännös oikealle tulossa. Vastaa kyllä tämän oikealle reissun kuluutta. Joo, kun tää on kankee. Älä tuu sieltä nyt. Sentään jotain vaihtelua tähän touhuun, kun tuli tämmönen käännös tänne väliin. 2000 kilsaa vedetään suoraan ja sitten yksi käännös ja tai yksi pikku kaupunki. Kyllä tää tästä. Koitetaan vaan nyt vetää hiukan vähemmillä korjauksilla. Ja nämä videot on nyt ollut about siinä 30-40 minuutin väleillä. Ja mä tossa nyt niinku taisin sitä viime jaksossa vähän laskeskella. Ei saamari taas, tulee kolari. Ei tule. Taas mennä täältä oikein vauhdilla. Tulkoot poliisit vastaa sit jos tulee, mutta nyt annetaan mennä kyllä niinku sen verran kun vähäkään tämmöisestä saadaan. Tää nyt käytännössä vapaalla melkeinpä rullailee, että niin laskeskelin siinä edellisessä videossa muistaakseni, että tästä
koko reissusta tulisi noin 14 videoa. Ja jos se pitää paikkaansa, niin jos ne olisi keskimäärin 40 minuuttisia, mitä nää kyllä ei nyt ole, ne on vähän alle, niin se tarkoittaisi aika lailla apauttiarallaa sitä, että tota noin, tämän koko reissun tekemiseen oikeassa ajassa kestäisi 9,3 tuntia. Mikä tarkoittaisi sitä, että tässä pelin sisällä, kun ajetaan 1000 kilsaa, se olisi noin tunti oikean elämän aikaa. Ja se nyt ei ihan pidä paikkaansa. Tässä tässä taas muuten alamäessä menee ihan vaan niin kuin vapaalla ilman moottorijarruja. Niin tota, se nyt ei ihan pidä paikkaansa, että varmaan semmonen olisiko 50 minuuttia todellisempi. Ei välttämättä, mutta tota noin, vaikka olisi 50 minuuttiakin tunti, niin, tai toi 1000 kilometriä, niin tää on oikeesti todella, todella pitkä pätkä ajaa. Ja en kyllä yhtään pidempää enää suostuisi ajamaan. Ja nyt ollaan itse asiassa siinä tilanteessa, nyt on 4700, no joo, 90 kilsaa päälle. Meidän kokonaismatkahan oli 9400 ja jotain. Voisin muistella näin. Niin, eikö se silloin mene niin, että jos olisi 4500 kilsaa kahteen kertaan, niin se on 9000. Ja siihen pari sataa päälle, niin 4700 ja vähän päälle rapiat. Suunnilleen nyt ollaan puolimatka Growissa. Ainakin niin, että sit kun ollaan alle ton 4700, niin siinä vaiheessa ainakin sitten ollaan jo ohitettu puoliväli. Ja tää tuntuu ihan suoraan eteenpäin. Ihan naurettavalta, että tässä on näin pitkä tää. Älä taita siihen kaistalleen. Sori. Yritin olla tämmönen niinku venäläinen kuski. Ei tullut sentään vaurio, eikä tullut edes sakkoa lisää. Okei, mikä? Ei, täällä on pelkkä huoltoasema. Ja tota noin, täytyy kyllä niinku ihan oikeesti myöntää, että tota noin, kun tässä ei tapahdu silleen mitään, ei tuu niinku, ei tuu risteyksiä eikä mitään, niin mulla alkaa ihan oikeesti tää ote herpaantumaan. Ja jos nyt joku luulee, että mä nää videot on oikeesti tehnyt yhtä soittoa, niin ei pidä paikkaansa. Mutta tota noin, siitä huolimatta, aina kun mä jatkan tätä peliä, niin mulla on semmonen olo, että mä en olisi pitänyt taukoa. Ei saakeli! Ei jumakauta! Nyt mä pahoittelen, mut nyt mä teen, mä toivon, että me ei oltu kaukana. Mä todella toivon, että me ei oltu kaukana. Mä en yleensä tällaista kyllä harrasta, mut nyt mä tein. Koska nyt siinä tuli sitten niin paljon vaurioja ja mä en vaan ehtinyt reagoimaan tohon kyllä niinku nyt mitenkään. Taidettiin kyllä jonkun matkan päässä olla. Voi hitto. No se nyt ei tässä konkurssissa
paljon tunnu. Hetkonen, 4800. Ei juman kautta, me oltiin 100 kilometrin päässä varmaan. Miksei tää automaatti tallentanut? No, nyt sille ei ainakaan voi mitään, siinä äsken jo meni automaattitallennukset. Nyt täytyy vaan muistaa sit ite manuaali tallentaa. Ei vitsit. No, päästään ylittämään 2,5 kertaa profi. Mut joo, siis niinku, mulla alkaa tosissaan, niinku nyt tostakin nähtiin, niin alkaa tää ote herpaantumaan tähän touhuun, että kun joka kerta kun mä jatkan tätä peliä, niin on semmoinen olo, että mä en olisi pitänyt ollenkaan taukoa. Ja sitten alkaa tulla semmoinen, kun jos sä oikeassa elämässä lähdet vetää tosta niinku tonne, sanotaan nyt vaikka Etelä-Suomesta lähdet Lappiin tai toisinpäin, tai sitten vaikka lähdet pitkälle jonnekin Eurooppaankin roadtripille, niin tota noin, jos sä vaan tarpeeksi pitkään ajat, niin jossain kohtaa sulla alkaa niinku tulee semmoinen, että se ote vaan niinku herpaantuu siitä, että ei jaksa keskittyä. Ja sit käy just tällaisia kolareita kuin tossa äsken. Niin tota, mä niinku todella toivon, että tää jossain välissä ennen tota määränpäätä muuttuu, koska nyt me ollaan oikeesti kohta 5000 kilsaa ajettu silleen, että tässä ei oo niinku. No okei, siellä alkupätkässä oltiin Rusmapin puolella, niin siellä oli kaiken näköistä, kun on risteyksiä ja näin, mutta tällä pätkällä ei nyt ollut niinku mitään siihen verrattavaa, mitä oli tota noin siellä, mihin mä oon tänne Russian Open Spaces -karttamodin alueelle käynyt tota noin keikkaa heittämässä, koska siellä oli niitä kaiken maailman kyliä sun muita. Okei, eli nyt on taas tää 4780 kilsaa. Ja se taisi olla aika lailla ton huoltoaseman jälkeen heti se rautatie. Talo tai lato, aivan sama mikä, mutta täällähän on ihmisiä. Tuollakin näkyy jopa valoja. Äsken en huomannut tällaisia ollenkaan. Suoraan eteenpäin. Okei, joo, tässä me kolaroitiin äsken. Ja mä olisin tosissaan siinä edelliselläkin videolla, kun kolaroitiin, niin voinut tämmösen ihan samanlaisen latauksen tehdä, mutta mä en halunnut sitä tehdä, mutta nyt jotenkin meni niinku niin överiksi toi äskönen. Mä tallentelen tässä manuaalisesti. Se tuli jotenkin aivan puskista silloin viimeksi. Tai ei se varmaan tullut, mutta mä höpötin siinä samalla, niin se keskittyminen ei ollut sit tossa tiessä. Ei näy täällä. Mahtakohan siinä olla joku tasoristeysmerkintä? Täällä. Onhan täällä merkinnät. Mä näin, että ne vilkkuu, mut sit mä tajusin, että nyt ei voi enää niinku jarruttaa, ja samalla ne lähti laskeutumaan. Ja tota noin, sit oli niinku myöhäistä. Ja samalla hetkellä mä kyllä tajusin sen, että kun tää peli on tehty niin, että tota noin, se on semmonen niinku tavallaan näkymätön seinä se puomi. Niin kun se sieltä laskeutuu, niin vaikka sulle ei ottaisi se siihen kiinni, niin kun se edes vähän on siitä laskeutunut, niin et sä pääse siitä enää.
Jääks poliisiauto ilman valoja? Nyt on vaan niinku pakko muistaa tallentaa manuaalisesti tää niin... Kaiken varmuuden vuoksi. Ja aina kun alkaa tälleen nykimään, niin se yleensä kertoo sitä, että täällä on liikennettä enemmän. Ja nyt tää ilmeisesti tää liikenne menee niinku ton kellonajan mukaan, että nyt on... Miksi saarioisten rekka? Tää on... Nyt niinku tämmönen aamu 8 ruuhka täällä, missä me nyt ollaan. Nyt toi lähtee ohi, niin mekin mennään. Päästäänkö vielä tostakin? Päästiin. Niin tää on nyt niinku ilmeisesti tämmönen aamu 8 ruuhka. Suoraan eteenpäin. Jälleen kerran alkoi vähän kuumottamaan toi tilanne. niin tää on niinku 8 ruuhka, vaikka täällä kuitenkin täällä maailmassa on periaatteessa niinku yö vielä toivon mukaan tää ei vaan niinku sekoittanut tätä peliä niin paljon, että jos mä vaikka pikamatkustan Turkuun tai jonnekin sitten keikan jälkeen, niin et siellä on sitten kuitenkin ihan oikee toi rytmi. Ja silloin jossain jaksossa, en muista enää missä, niin tuli nostettua toi teli ylös. Koska meillä on todella pieni kuorma tässä, niin mä ajattelin, että se tois vähän ketteryyttä lisää tai jotain, mutta en mä tiedä, onko siitä ollut mitään vaikutusta sitten tohon kulutukseen. Tai tohon kääntyvyyteen, että mun mielestä siinä ei ole kauheasti mitään eroa ollut. Mutta alkaa kulutus kyllä aika lailla tässä nousemaan, kun on tämmösiä ylämäkiä. Oltiin kuitenkin siellä jossain kolmessa kuudessa jo parhaimmillaan, mutta ollaan noustu täältä parin ylämään kohdalta sitten. En tiedä miten paljon tuolla on vaikutusta, että toi mun auto on nyt aivan sökönä. Tai ei auto, vaan toi kärry. Vasta alkaa toi auringon nousu näkymään, vaikka kello tulee 9:30. Nyt kyllä hyytyykin todella rajusti. Silti tää näyttää edelleen 1500 kilsaa. No joo, niin me ollaan ehkä se 200 tultu. Okei. Mut nyt on jo kulutus melkein 3.9. Noustaaks me nyt niinku edelleen koko ajan? Ilmeisesti ei nyt lähti.
Ja en tiedä, kai me noustaan, kun tuo kulutus noin raju nyt on. Vai viekö tää ton kärryn takia nyt noin älyttömästi sitä ainetta? Ei, kyllä se nyt lähti tasaantumaan. Kyllä se oli vaan ylämäkeä. Ylämäkeä siinä äsken, ei siinä oikein muuta vaihtoehtoa sitten ollut. Melkein sitten seuraavalla lepotauolla kyllä tankkailee. Varmuuden vuoksi. Vaikka tuossa 1400 vetäisikin, niin sinne jää silti noin 3100. Et pakko olisi joka tapauksessa lähteä tankkailemaan. Niin vähintään kaksi tankkausta tässä. Tai vähintään kyllä se kaksi tankkausta riittää. Riittää sitten kyllä, niin on vielä edessänsä, mutta sitten varmaan voidaan vaihtaa tuonne päiväajovalojen puolelle jo. Tästä se nyt oli vielä melkein 6 tuntia. Mikähän tässä pelissä mahtaa toi niinku oikeesti olla toi tää niinku ajan skaalaus tai mikä tää nyt niinku onkaan sitten. Tässä taas kerran turvallisesti. Turvallisesti sitä etsii kännykällä samalla. Okei, eli se on vähän tämmönen erikoisempi systeemi. Aha, nyt mä tultiin tänne uhtaan jo. Eli kun ollaan kaupungissa, niin 20 sekuntia oikeeta elämän aikaa. Tämä selitä. Mä oon nyt joku ihme niilo. Käännös vasemmalle tulossa. Niin, on 1 minuutti. Mutta maanteillä kaupunkien ulkopuolella 3 sekuntia. Käänny vasemmalle. Ainakin se joskus on ollut siis näin. Johonkin korjaamalla meidän pakko kyllä mennä. Ja sinne mä ilmeisesti oon kyllä reittipistettä. Mitä ilmeisemminkin jo laittanut? En ookaan. Ja me vaan mennään tosta läpi, mutta eiköhän tos, paitsi jos toi on rekrytointitoimisto. Voi, siinä ei muuten välttämättä oo. Sitten tuleekin vasta tuolla
Ei muuten näy korjaamon korjaamoon missään. Mä vähän pahoin pelkään, että mä oon pakko kiertää tuolta. Koska nähtävästikään siinä ei oo tosissaan muuta kuin rekrytointitoimisto. Ja siinä oman tallin, tai ton ostettavan tallin yhteydessä ei kyllä missään nimessä. Siinä sitä ei oo. Korjaamoa. Niin. Ja jos siinä on rekrytointitoimisto, niin se ei oo myöskään siinä. Teen tämmösen, koska en halua tätä mun vauhtia menettää. Pysy oikealla. Päästään sentään johonkin kaupunkiinkin välillä. Aja erkanemispäistään oikealla. Päin. Taas saisi 90 vetää rampilla, mutta mä vähän pelkään, että tää kyllä kaatuisi tää. Tää rekka siitä. No. Ikinä muista, miten kankee tää on. Pysy oikealla, sitten käänny oikealle. Että kun noita kuvakkeita ei oikein näe. Käänny oikealle. Tossa joku rekrytointitoimisto, se on toi. Randstadi. Tossa on ostettava talli. En pysty siinä korjaamaan. Sitten ei todennäköisesti välttämättä koko loppureissulla edes ole korjaamaa. Jep, eli se oli rekrytointitoimisto. Tuommos talli mä en todellakaan aio sen takia ostaa. Suoraan eteenpäin. Korjata tässä yhtään mitään. Käänny vasemmalle. Voisko tässä olla korjaa? Käännös vasemmalle tulossa. Olet korjaamo. Ei. Eikä se oikeesti ole tuolla sisällä. On, jos. Yes. Kallis rempa ei ollut, siitä ei oo kyse.
se, että saa käänny oikealle ehjäkseni. Se on todella käännös tärkeä vasemmalle juttu. Tulossa. Käänny vasemmalle. Koska selkeästikään joka kaupungissa täällä ei oo niitä korjaamoita. Käännös oikealle tulossa. Se oli jo sen verran kuitenkin vaurioitunut, niin siinä voi äkkiä käydä huonosti. Käänny oikealle. Ehdittiin. Tällä kertaa ehdittiin ilman sakkoja. Nyt ollaan tosissaan sitten reilustikin yli puolen välin crowin niin sanotusti. Ehkä vähän hirvittää vetää missä sä oot? Oho! Sieltä kuva muistuksen. Niin hirvittää vähän niin kiihdytellä tohon 90, mutta ai nyt täällä onkin taas 60. Okei, siinä oli välis 90, nyt kun tulee taas avoimempaa, niin 60, jos se pitää nyt tietää. Oudot venäläiset. Mut nyt on tosissaan jäljellä toi noin 4000 kilsaa, niin se on suunnilleen mun mielestä semmonen matka, mitä mä vedin siinä Venäjän Barcelona välisen setillä. En nyt ihan sata varmaan, mutta mun mielestä se oli jotain 4000 kilsan päältä. Tosin voi olla, että siinä ei kyllä ollut kun jotain alle 3000 kilsaa ajomatkaa, että se oli enemmänkin sitten sitä lauttahommaa. Mun nyt polkanut aivan asiasta toiseen jälleen hyppään niin kuin yleensäkin, mutta alkanut ihan oikeasti vähän ärsyttää tässä pelissä se, että kun sä lähdet jostain ohi, niin 98% varmuudella sieltä tulee joku vastaan. Aina. Tai ainoastaan silloin, kun tekoäly ohittaa. Ja tässäkin heti, kun mä oon niinku saavuttamassa edellä ajavaa, niin tonne spawnaa auto. Et mä en niinku, mä menetän tässä vauhdin ja sit mun on turha lähteä kiihdyttää ohi. Et mun pitäisi juurrutella tässä perässä sitten maailman tappiasta. Ja nyt sieltä tulee ihan sata varmasti auto kohta vastaan. Ei tule. Nyt ei näy ketään. Se tuli. Ne on niinku tehty tolleen, että sä käytännössä voit päästä kovinkaan usein ohi. Mut se nyt silleen kiinnostaa, jos tästä jokunen 400 tulee, koska tää kestää muutenkin niin törkeen kauan tää matka. Mä vaan haluun saada karttaa auki, nähdä niinku erilaisia maisemia, niinku esimerkiksi tällaisia realistisia seinämiin niinku tässä. Mutta joo. Kait siinä. Tässä näyttää seuraava huoltoaseman kanssa. Ei yhtään mitään. 3 tuntia lepotaukoon. Mitä siellä oli toi kokonaismatka? 146 tuntia. Meillä on tossa noin 60 tuntia, eli 120 tuntia lepotaukoineen. 26 tuntia plussan puolella, eli mun tässä lauantaina perillä. Eli 5 päivää vielä. Okei, sieltä ei sano kyllä meikäläisellä yhtään mitään taas noi paikat.
tulee taas todella raju ylämäke. Tässäkin nyt ilmeisesti on kaksi kaistaa tänne suuntaan. Tässä on niin ohituskaista tässä ylämässä, vaikka ei mitään noita olekaan noita kaistaviivoja. Mä nyt menen keskeltä ihan vaan sen takia, ettei kukaan ohita mua, jos sieltä nyt joku sattuisi takata tulemaan. No eipä siellä nyt ihan lähellä ketään tuu tulossa. Ja otetaan taas kruise pois päältä, ettei turhaan nyt jarrutella. Aika pitkään on tänne päin kahta kaistaa. Ois luullut, että tohon alamäkeen olisi mennyt sitten niin toisinpäin, mutta ei sitten. Enemmän vaan näitä alamäkiä, niin saadaan tuo kulutus maltilliseksi. Tehdään uudet ennätykset. Se on melkein se ainut, mitä tässä pystyy seuraamaan sen ihmeemmin. Okei, nyt loppuu täältä tää kaksikaistaisuus. Pari tuntia lepotaukoa ja nyt ei edes näy taaskaan seuraavaa huoltoasemaa. Eli taas mennään aika tiukille, mutta mielestäni oli siinä suhteellisen lähellä. Saas nähdä, ollaanko sit jo ensi jaksossa niissä hetkissä, että toi pelialueen kartta loppuu, niin nähdään, että tullaanko me ikinä pääsemään tätä ylipäätänsä loppuun asti tätä meidän roadtrippiä vai loppuuko se siihen. Mulla on vähän semmonen olo, että jos se loppuu siihen ja sitä ei saa tai niinku pysty menemään, niin mä en kyllä varmaan jaksa alkaa mitään näitä fiksejä siihen etsimään. Ja nyt loppuu itse asiassa siihen peli, joten päätetään tää video tähän ja mä lataan uusiksi ja katon, että saako ton itse asiassa eipä loppunutkaan, vaan heittikin meidät vaan tuonne työpöydälle ton MS:n käännös oikealle tulossa. Siinä voidaankin vielä käänny oikealle. Voidaankin vielä jatkaa sinne huoltoasemalle asti. Toi on kyllä, toi on se, mä muistan, mikä ton softan nimi joku update, se on siis mikä kattelee, että kone on ajan tasalla, niin vaikka on kaikki asetukset laitettu, että silloin kun on peli käynnissä, niin mikään ei tuu tähän ruudulle eikä aiheuta mitään, niin toi aiheuttaa, ja tässä kävi nyt semmonen homma, että tää päivä, kun mä tätä videota teen, on sunnuntai ja nyt vaihtui vuorokausi just maanantain puolelle, niin toi tarkistus tulee aina maanantaisin. Ja en ollut sitä muistanut taas ottaa huomioon ja pistää minnekään tai sulkenut sitä ohjelmaa ja tehnyt sitä tarkistusta itse. Aika lailla kyllä niinku yli 500 heppanen daffi hyytyy ylämäkeen, vaikka vaan 12 on niin kuorma. Edelleenkään ei näy huoltoasemaa ollenkaan. Puolitoista tuntia olisi vaan
lepotaukoon. Tää on tätä pelkkää metsää kyllä. On kyllä harmi. Harmi hommaa. Täällä tosissaan kaipailisi edes niinku tohon maisemaan jotain kyliä ja tämmösiä. Siellä mun mielestä alkupätkäs oli ja tosissaan siellä minkä mä oon sen yhden keikan ainakin ajanut. Niin on ollutkin, mutta täällä ei nyt sit enää oo kyllä ollenkaan. Sitten tässä ei edes niinku kunnon peltoa, vaan tää on oikeesti tehty tälle, että tää on tällainen niinku vanhan ajan rallipelin EK, eli todennäköisesti tää maailmanloppuu näitten nyppylöitten takia tohon heti. Ainakin vähän tuntuu siltä, että vaikka tää nyt onkin tää niinku Open Spaces karttamodi, että on pitkiä pätkiä. Ja on ideakin, ettei täällä ole silleen mitään täällä välillä, mutta se, että kyllä nämä maisemat silti vois niinku edes kuvastaa vähän sitä, missä ollaan. Et vähän tuntuu niinku, että täällä on nyt hiukan menty siitä, mistä aita on matalin. Sitten taas toisaalta ne kaupungit on aivan hämäriä. Mitään käsitystä, että mikä ihmeen idea niissä oikein on. Vielä päästään yli 1000 kilsaa tankillisella, että se ei tuu meillä tässä nyt missään nimessä ongelmaksi. Ennemminkin tumman tauon pitäminen. Ja taas, heti kun mä olin saavuttamassa autoja, niin sieltä tulee joku vastaan. Oho, mitkä heitot. Todella rajat heitot. Nyt on aina puoli tuntia. Mulla on tunti tultu taas periaatteessa pidemmälle siitä, kun mä edellisen kerran tätä miettisin, ja edelleenkään meillä ei edes ole näköpiirissä huoltoasemaa. Periaatteessa siinä tilanteessa, kun me ollaan, että tuossa kartalla tulee näkyviin, no nyt sieltä tulee, niin mun mielestä tästä jo menee niin kuin periaatteessa puoli tuntia yksistään. Vaikka ne näkee, että sieltä tulee vastaan, niin ne ei todellakaan jarruta. Nyt meillä on enää 10 minuuttia. Katsotaan, nyt palaan suunnilleen. Joo. Katsotaan, kuinka kauan mennään niinku pitkäksi. 6 minuuttia, 5 minuuttia. 4. Niin, se oli siis niin, että täällä maantiellä 3 sekuntia on 1 minuutti ja kaupungissa 20 sekuntia on 1 minuutti. Eli siellä on todella paljon hitaampaa. Nyt me ollaan jo nollissa. En tiedä, onko tässä nyt enää mitään pointtia ohitella. Tässä vaiheessa, kun ollaan just jo pysähtymässä. Edelleen koitetaan nyt saada niinku vähän vauhtia tähän masinaan. Kohta alkaa tulla sitten jo sakkoa.
sakkoa noista pitämättömistä lepotauoista. Tänne oli yllättävän pitkä matka. Mut kyllä me nytkin tultiin kuitenkin 1200 kilsaa ehkä. Tässä kuussa videossa. Okei, täällä oli joku. No, onneksi jarrutettiin, siinä on poliitsai. Tutin tosissaan johonkin kylään, täälläkin vähän komeammat. Komeammat meiningit. Markkinat, ei. What? Se tie kiertää tuolta. Tässä on lukoilin tankkauspiste. Mitä? Siis niinku mitä? Kuudella eurolla melkein 1000 litraa. Ja kulutus oli tasan 38. Sammat taas noin valot. Siis onks tää nukkuminen täällä? On. Me jäädään nyt kyllä tähän, mä en tänne sisälle todellakaan vedä. Tästä tuli nyt vähän pidempi video ton mun häsläyksen takia, mutta nyt me jäätiin tänne todella outoon paikkaan ja katsotaan seuraavalla videolla, että missä me ollaan ja miksi me ollaan, mutta se on nyt moro.